Moikka. Moikka. Mikä sun nimi on? Antoni. Antoni. Kuinka vanha Antoni oot? 4 vuotta. Mitä sä oot piirtänyt? Jättä ja joulupukki. Joulupukki ja mikä traktori? Okei. Okay. Ootko sä ollut traktorin kyydissä joskus? Joo. Ai oot, milloin? No mumma ja papa on monta jättäjiä. Aivan monta traktoria. Niin. No mitä sä Antoni, mitä sä odotat jouluna? Jättäjiä ja metsäkoneita. Traktoreita ja metsäkoneita? Niin. Tulisiko niitä joululahjaksi? Joo. Oikeesti, ootko sä toivonut niitä? Joo. Mitäs sun joulu muuta kuuluu kuin joululahja? No niitä unikavereita nalleja. Nalle unikavereita? Niin. Mikä sun mielestä on kaikkein parasta joulussa? Että tulee lahjoja. Joululahjoja. Niin. Tuleeko joulupukki? Joo. Minkälainen mies se joulupukki on? Punainen. Punainen? Onko sillä iso parta? Joo. Onko se vähän pelottava? Ei. Eikö se ole pelottava? Mun mielestä se on joskus ollut hirveän pelottava. Mä olen nähnyt, että joulupukki on tullut paloautossa. Paloautossa? Niin. Onko sillä ollut tulipalo jossain? Ei, vaan se palomies vei sen vaan sinne korvatunturille. Ai palomies vei joulupukin paloautossa korvatunturille? Joo. Mitäköhän sen porolle oli tapahtunut? Että sillä porolla oli jalka kipeä, että ei voinut. Ai jaa, poro oli satuttanut jalkansa. Niin. No mitäs Anton, kenelle sä haluaisit lähettää jouluterveisiä? No Johannekselle. Johannekselle? No kuule, tonne kun katot ja vilkutat ja sanot, että hyvää joulua Johannes, niin menee perille. Nyt voit kertoa. Hyvää joulua, Johannes.